Tervetuloa takaisin. Me palataan football. Ja jalkapallo. Jalkapallo. Tietenkin eri tiimeissä. Ootsä vai? Joo. Voi vittu. God damn it. Well, soccer basically. Okay. Basically soccer. Mitä se tarkoittaa? Vittu, mä olen punainen. Eli mä oon punaisen sininen. Vittu. Joo, ja mä oon sinisellä punainen. Joo, vittu kun oot. Hei. Ai, tossa on pallo. Mä ajattelin, missä pallo on. I need to push this bottle. Ball. Push some ball. More. Mitä sitä lyö? No näköjään toimii jollain lailla. Ja sit sulla... Just toi veti niinku... Bovilla, mut toisesta päästä mappiin. Voisko meidän oma tiimi niinku tehdä jotain? Kovin ne yrittää. Mene! Football! Come on, tehkää maali. Goal! Vittu, mä tapan kaksi teiltä ja olisin saanut kolmannenkin, jos ei tota, sulla olisi ollut sitä shieldia. Missä vitus mä olen? Pitääkö vittu saada nyt tonne? Et sä... Mä oon täällä vittu veskana. Mitä sitten miette helvettiin meidän maalle? Dudes. Just, get a grip, bitches. Okei. Okay. Toi on jo vittu pulssit. Sillä lailla. Vittu, mitä? Oh, come on. Oi, nyt. Tehkää maali. Ei, mitä te teette? Niin mä kuolin. Pölhöt. Tätä maailman huonoimpia pelaajia. No, come on. Vittu, toi on vaikea saada toi pallo tonne. Niin on. Come on. Punk. Oh no. Heal. Sus siuna saatana. Jumalauta. Come on. Up. Okei, mä oon kuollut. I am dead. Vitu lightning step. Tietenkin se tuli lyömään mua selkää. Double kill. Miten vitussa? Double kill. Se on tässä maalivahtina. Ja on hevonen. Vedä huivis. Se vedettiin huiviin se hevon. Tää on niinku ihan mahdoton. No goals. Wow! Vittu, toihan veti rambaket päälle. Bumerangi. Ai vittu. Ai mä oon kuolla. Just. Ai, nyt tehkää se maali. Älkää tehkö maali. Vittu. Hyvä, kun tää vittu jengi kaikki kuolee niinku samaan aikaan. Jep. Kaikki juoksee toi yhden pallon perässä. Saatana. It's a motherfucking ball. Kamikats. Yes! Nyt ois vittu maalin paikka, tehkää saatana. Pallo suojaa mua, ei suojaakaan. Pallo suojaa mua. Nyt on hyvä hetki. Liian ahne pelkä pallo. Puukkoon selkää. Kato pommeja. Go. Ei perse. Siis vittu toi löi Tää on ihan mahdollista. Toi löi kaikesta ohi paitsi musta. No, mutta se on ihan hyvä. Ai vittu. Nyt ei tule maali. Aha. Okei. Shit! Ei, mihin vittu sä työnnät sitä satanan pelle? Mitä vittu tapahtuu? Horse. Look at my horse is amazing. Give it a leg. This is a craziness. Nyt vittu se maali. No kun siis nää vitun CPU työntää sen vitun pallon aina ennäkin ihan muualle. Niit... Ei kun noit vitun minioneja, se selittääkin, että miksi vittu niitä ei kiinnostanut toi... Ei se... Kyllä! Siellä on vittu 7 sekuntia pelin jäljellä. Vittu toi on mahdoton. That's fucking insane. Mitä vittua? Insane. Niin kato aika loppu. Niin mut kun me ei päästy edes jatkamaan. Ei se ehtinyt lollas. Typerä peli. This game is stupid. One goal. No joo. No, siis mä olisin saanut ainakin yhden maalin tehtyä, mutta kun vittu oma jätkä päättää, että vittu mä työnnän sen pois. Totta kai. Onks täällä jotain muutakin vaan? Crystal rush. Toi kuulostaa kivalta. Drilling your crystals. Noni, nyt on niinku oikea päin. Punainen jäsen. Nyt menee taas sekaisin kattoo itse punaista. Voi vittu, miksi tää liiku sinne? Protect your team's crystals while drilling through your opponents. Drill. Okei, missä vitus maa? Tuossa on pora.
Mä oon punainen. Mä oon sininen. Blue. Ajattelit sä niinku tulla tänne vai? Not gonna happen. Fuck you, man. Not on my watch. Fuck you. No voi perse. Mitäs vittu siinä tapahtuu? What is this madness? I really don't know. Fuck. I really don't know. Hetkone. Vittu toi vet kaikki. Vittu se porataan jo. Hyvä. Hyvä jätkät. Fuck. Pora. Okei. Okay. Perkele. Mä tarvitsin vittu pora. Tää tulkaa nyt joku vittu poraamaan. Ai, mä suojaan tää saatana kaikkiin. Oi, mä oon ihan liekeissä. Hei vittu, mitä sä teet täällä? Me pois. Se harrasti poraamista. Vittu, just sai ton medium shield. Minions! Me saatiin jo yksi alas. Yes. Come over here. Vittu, et sä nyt mene porailee yhtään mitään. Mitä poraa vittu? Siis sä menet siihen viereen ja painat lyöntiin. Niin, mutta vetääks se koko ajan? En mä tiedä. Ai vittu. Kaksi äijää oli sellainen, että vittu, me ollaan kyllästytty sun bullshitti. Ai kiva. Siellä on noiden minionit hyökkäs kiinni. Vittu, mun menee nää hahmot koko ajan sekas. Ja sit siellä on horse ja shield. Vittu, mitä paskaa. Red crystal destroyed. Ei mitään väliä. Come on. No niin, jätkät. Me hoidetaan tää. Hakekaa joku porani. Mikä? Haista nyt jos vitun liila mulkku paska. Me tapettiin molemmat toisen. No niin. Ai vittu, toi keltainen on tarkka ton crossbowin kanssa. Jumalautaa. Laitaks me insane muuten päälle? Joo, laitoit. Hyvä. Ho! Vedettiin kissahiirileikkiin tuo. Yksi jäljellä vai? One more rystal. One more rystal to go, yes. Mistä vitusta ton pora nyt sai? Man, I've heist vittu. Bum, tsi bum bum. Toi on ihan sick yes. Toi botti vittu. Se vaan tulee tosiaan. Red squad wins. Mitä sä teit? Kato taas. Tapoin ihan vitusti jengiä. Näköjään. Jepä ei pelannut objektiivi ollenkaan. Ei, mä puolustin niin vittu, kun ne poras. Joo vittu, mä ei. Mulla ei noin urpat ees ottanut vittu poria kunnolla. Sä et anna mulle. Mitäs muutakin vaatat löytyy vielä? Gladiator. Otetaan gladiattori. Eikä free on. For all. Ah. Free for all. Staying in the ring. King of the ring. Kills count, but staying in the ring is more valuable. Eli tää on vähän... Body player. Eikä oo. Ai pillu. Täh? On tässä enemmänkin. Ah, näköjään. Mut tuo... Tää on niinku King of the ring. King of the ring. Ei King of the hill. Siis vittu, kun mä spawnaan nyt tuolla saman tien äijä vittu on sellainen... Joinks! Voi. Jep. En mä pääse niinku tekemään. No niin. Vittu nää on sairaat. On! These are motherfucking sick man! These are motherfucking sick man! Aha. Mä otan mun pointsit. Nuolet on hyviä tiettyyn pisteeseen asti. Double kill, triple kill. Mitä on? Nuolet on ihan hyviä tiettyyn pisteeseen asti ja... Juu, niin on. Mut sit kun ne pääsee pitäis olla lähietäisyydellä, niin se on sellas niin... Vittu! Ripper! Au. No, tapoin mä kaksi. Yhdellä luodilla. Because I'm fucking badass like that. Perkele! Medium sword. Vittu toi liila pinkki. Ihan sick. Joo, pilaa kaikkia päivä. Vittu oikeesti. Mä haluun tän. Fucking orange. Mikä vittu toi ääni on? Se oli joku kamikaze. No voi vittu, jätkä tuli riippaan niin sieltä ne niinku... Reaper rewards. Joo, mulla menee tosi huonosti tää. Mä en pääse niinku tonne keskelle ollenkaan. Joo, se on ihan sick. Okei, eli
Just. Voi vittu. No just nyt meni niinku skoreliidi selkeästi. Joo. Ei vittu. Damn, this is stupid. Mitä vittu? Motherfucker. Älä vittu. Mä vihaan näitä saatana. Onks kaikilla muillakin tommoset niinku ihan bullshit kamat täällä? Nimittäin... On. Siis mikä toi oli? Ja taas toi vittu meidän mun mediosori. Horse! Fuck! Miks mulla... Ei ja vittu, saman tien puukkoon naama. Taas mulla oli toi saatana... Noniin, mä halusin vittu miakaa, enkä mitään muuta. Fuck! Noniin, otetaan muutama pointsit. Hui! Ääh! Pitäis pysyä pidempään hengissä tuollain. Vedä kätees! Vittu! Pysty vielä vetää tosta silleen. Joo. Siis toi vitu pinkki on ihan mielipuolinen. No näköjään. 3. Ja mä kuolin tänne. Vittu, ei ihan sairaan. Shockwave! Miss Bumblebee? En mä tiedä. joo, vittu. Tää meni ihan vitu. Ihan tää meni ihan reisille. Paska. Vittu huono. Ensi kerralla pelimurusessa. Jotain muuta.